Osaamisperusteisuus liitetään helposti käsitteenä vain ammatilliseen koulutukseen ja sen tuottamiin käytännön taitoihin. Osaamisen kehittäminen jatkumona edellyttää kuitenkin yhteisiä teknologisia ja digitaalisia pedagogisia malleja sovellettavaksi eri kouluasteilla. Osaamismerkit ovat yksi mahdollisuus kehittää jatkuvan oppimisen rakenteita, osaamisen systemaattista kehittämistä ja edistää digitalisaatiota pedagogiikka edellä. Osaamismerkkien avulla pyritään kehittämään joustavaa koulutustarjontaa vastauksena sekä tunnistettuihin osaamisvajeisiin että elinikäisen oppimisen tueksi. Vuonna 2020 osaamismerkit ovat yksi tärkeimmistä painopisteistä Euroopan komission vuotuisessa työsuunnitelmassa. Digitaalisen osaamismerkin avulla on tarkoitus tehdä oma osaaminen näkyväksi myös muille, joten on tärkeää, että merkki on visuaalisesti kiinnostava, informatiivinen ja sisältää myös yksityiskohtaisen tiedon merkin myöntäjästä. Kaiken kaikkiaan osaamismerkkien rakenteeseen kuuluvista metatiedoista keskeisimmät ovatkin osaamistavoitteet, osaamisen arvioinnin perustana olevat kriteerit sekä osaamisen osoittamisen tapa. Osaamistavoitteiden muotoileminen osaamismerkkeihin on kohtuullisen yksinkertaista, jos osaamistavoitteet on selkeästi kuvattu jo opetussuunnitelmassa. Merkin rakenteen kuvaava tekninen mallipohja on kuitenkin usein ensimmäinen konkreettinen tuotos osaamismerkkijärjestelmiin liittyvissä kehittämishankkeissa. Ja onhan se tarpeellinen. Mallipohja kokoaa yhteen tiedot osaamisen arvioinnista, graafiseen ilmeeseen ja opettajille tarkoitettuihin ohjeisiin. Koulutuksen järjestäjä osaamismerkkien kokonaiskonstellaatio auttaa suunnittelemaan ajasta ja paikasta joustavaa oppimista niin, että opiskelija löytää kuhunkin hetkeen sopivan haasteen. Eri merkit voivat olla laajuudeltaan ja vaativuudeltaan hyvin erilaisia, paitsi eri konstellaation tasoilla, mutta myös merkkiperheiden sisällä. Hakemuksella haettavien ja eri tavoin arvioitavien merkkien lisäksi merkistöissä on mukana usein myös automaattisesti kertyviä metamerkkejä. Nämä rakenteet voivat muistuttaa esimerkiksi peleistä tuttuja tasohyppelyn malleja. Pelillisyyttä voidaankin hyödyntää monin tavoin osana innostavaa ja kannustavaa prosessia, jossa osaamismerkit ohjaavat oppimista. Osaamismerkit ovat pisteiden ja tulostaulujen tapaan pelillistämisen peruselementti, joka antaa merkkien suorittajille samantapaisia koukuttavia kokemuksia kuin varsinainen pelaaminen. Osaamismerkit innostavat tarttumaan toimeen ja ansaitut merkit motivoivat jatkamaan oppimista edelleen kohti seuraavaa osaamistavoitetta. Merkkien erilaajuiset ja asteittain syvenevät haasteet pitävät opiskelijan kiinni oppimisessa myös arjen haastaessa aikataulut. Osaamismerkit ohjaavat myös hyödyntämään oman verkoston osaamista oppimisessa. Oppimateriaalit, jotka ovat jatkuvasti saatavilla, mahdollistavat aidosti ajasta ja paikasta joustavan tavan opiskella. Merkin hakemisen ja palautteen saamisen välinen aika vaikuttaa kuitenkin suoraan opiskelijan intoon jatkaa oppimista edelleen yhden merkin saatuaan. Usein esiin noussut haaste onkin merkkien optimaalinen laajuus, sillä suhteellisen pienet oppimista ohjaavat mikromerkit vaativat paljon resurssia arviointityöhön. Laajat makromerkit kuitenkin toimivat eri tavalla ja niiden käyttöä tuleekin harkita huolellisesti, vaikka houkutus yhdistää sisältöjä on suuri. Hyvin suunniteltuna pelillisyyttä voidaan hyödyntää monin tavoin osana innostavaa, kannustavaa ja yhteisöllistä prosessia, jossa osaamismerkit ohjaavat oppimista. Inspiroivan pelillisyyden lisäksi osaamismerkit tukevat oppimisanalytiikan sovelluksia, jotka ohjaavat osaamisen kehittämiseen jatkumona ja auttavat meitä entistä paremmin ymmärtämään oppimisen eri ulottuvuuksia. Väitöskirjassani kuvaan tarkemmin, miten näitä rakenteita voi suunnitella kerroksellisen mallin avulla ja siten vaikuttaa oppimisprosessin eri vaiheisiin ja tavoitteisiin.